Jatkoa sarjalle Koiraa vailla. Voi ei! Soitan poliisille. Soitin jo, mutta se ei vastaa. Okei, mennään jonnekin suojaan lumisateelta. Soitan eläinsuojeluyhdistykseen, tulen sitten. Hyvä on. Mene jonnekin suojaan. Täällä ei ainakaan vielä ole lunta. Tänne. Olen suojassa. Voi ei. Tännekin päin alkaa sataa luntaa. Mitä nyt teemme? Sielläkään ei vastata. Äkkiä sisään. Pysymme ainakin kotona hetken aikaa turvassa. Voi ei, katto vuotaa. Taitaa vuotaa. Voi. Hetki, vuotaako se edes? Tuolla on lunta. Voi ei. Onko se paha juttu? Lisää lunta. Enää. Ei, jos sisään... Yhtäkkiä. Voi ei. Pihalla on hirveää. Niin, joka paikassa on lunta. Pidetäänkö, me voitaisiin tehdä äkkiä YouTube-sarjaamme Vinksit, lempiohjelmamme. Niin olisi kiva tehdä YouTube-sarjaa nytten, koska huomenna sinun joudut lähtemään vissiin sinne lomamatkalle isän kanssa. Minä olen äitin kanssa, joten aloitetaan nopeasti. Okei. Hei, voisiko Sofia tulla sinne? No ehkä. Läppäni tuohon. Okei, minä soitan Sofialle. Hyvä, tule vain. Ja tuossa on kamera. Sofia, älä ole tuolla päällä, kun teemme showta. Tai show. Anteeksi. Ja alkaa NLTnet. Moi, mä oon Sofia, mä oon hää! Moi! Ja mä oon Shabla. Ja mä oon Diane. Ja tää on... Vinksit! Vinksit, jee! Ja nyt lennetään. Muuten, jos etitte hyvää... Au! Tipuin alas! Jee! Okei, Sofiasta pääsee sen minuutiksi. Ai, anteeksi. Jos etitte hyvää hevoskarrikuskia, niin mä oon hyvä. Tipuin taas! Sä ajoit meidän löytämän koiran yli. Moi ei! Okei, nyt ei vinksit pitää lopettaa, joten moi. Voi ei. Mitä me teemme? Sofia on synti. Niin, mutta nyt hän lähti, joten meillä on vähän kiire. Okei. Mutta täällä on kylmä ilma. Niin. Miten saamme ikinä? Katolta tippuu lunta! Voi ei. Auttakaa! Voi ei. Shabla. Kiitos, sinulla on sentään vielä taju päässäsi. Tulin koskaamaan vähän lunta pois täältä, joten... Voi ei, lunta on liian paljon. Emme sitä saa sitä milläkään. No, yritän viedä lasteittain.
Oi ei. Shanna, katso, sitä tippuu lisää. Katso! Mitä? Varokaa, nyt olen lumiaura. Varokaa, Voi, aura kiva. lunta, aura lunta, aura lunta, aura lunta, aura lunta, aura lunta. Aura lunta, aura lunta. Äkkiä tänne. Äkkiä, pakoon. Ja niin tuli hieno talvi. Ja katsotaanpas, mitä pian tapahtui sen jälkeen, kun lumi peitti maan. Ja suuren semmoisen! Ha! Ha! Ja niin kaikille tuli onnellinen loppu. Ja se ruumis näkyy siellä vielä edellisenäkin päivänä. Loppu. Kiitos, että katsoitte sarjaa.